Morjesta pöytää ja tervetuloa Ruoholahteen. Puilo julkisi tänään vuoden toisen neljänneksen tuloksensa ja tuttuun tyyliin meillä on haastelussa yhtiön toimitusjohtaja Juha Saarla Morista Juha. Morjesta. Tänään on juhlapäivä, sinäkin laitoit puvun päälle. No joo, parempaa piti laittaa päälle, oli se verran hyvät luvut. Ei vaitenkaan, ei vaitenkaan. Tässä tietysti meillä on ollut hyviä, hyviä uutisia on ollut aiemminkin näin, mutta, mutta tuota, näin. Hyvin menee, mutta menkööt silti. Kerro vielä neljänneksen avainkohdat puilon näkökulmasta. No joo, kesän, kesän myynti meni ihan odotusten mukaan, ehkä jossain määrin vähän paremminkin, mutta kyllä meillä oli ihan syytä ottaa keväällä ja, ja alkuvuoden aikana ylipäätäänkin, että hyvä alkuvuosi on tulossa. Ja tuota, tämä tämänhetkinen taloustilanne asiakkaiden koetuksena, niin kyllä tukee halpakauppaa. Toisaalta me on nähty myöskin meidän potentiaali. Meidän tunnettuessa on ollut vielä otettavaa, meidän myymäläverkosto ei ole vielä koko maan kattava. Eli tosi monta kasvua juuri siellä meillä on ollut, ollut käytössä. Niin tässä ajassa halpakauppa menestyy suhteellisesti paremmin kuin muut sitten kaupan alan toimijat. Sehän näkyy myös keskiostoksen hinnassa, mikä teillä paistoi myös, että se laski, mutta joka tapauksessa niin ei haittaa ilmeisesti teitä. No ei siinä mielessä kyllä. Meillä on vuosi vuodelta pystytty kasvattamaan myyntiä ja samaan aikaan me ollaan pystytty kasvattamaan myös meidän keskiostosta joka on tietysti ollut erinomaista ja ehkä vähän poikkeuksellistakin, mutta tässä ajassa näkyy nyt toi, että kalliimpi tavara ei mene kaupaksi. Mm. Meillä on aika vähän sitä kalliimpaa tavaraa, kyllä sieltä tietysti kaasukrilliä ja suppilauta ja betonimyllyä ja peräkärryä meiltäkin löytyy, mutta niiden merkitys kokonaismyynnissä sekä euroon että kappalemääräisesti niin on aika pieni. Ja nyt sitten kun tässä myyntimiksissä on tapahtunut muutosta, eli asiakkaat ostaa vähän enemmän edullisempaa tavaraa, Toisaalta meille tulee uusia asiakkaita, jotka ostaa sitä kyseistä edullista tavaraa, joissa on parempi myyntikate. Niin tällä tavalla tämä tilanne on meille varsin hyvä ja meidän kannattavuuskehitys on ollut oikein hyvä. Omissa tuotemerkeissä myyntikate on parempi puilolle. Miten niiden myynti on kehittynyt? Q2 meidän myynnin kehitys oli varsin tasainen, tai osuuden, kehitys oli varsin tasainen, hieman pientä miinusta. Selittävänä tekijänä siellä on ollut oikeastaan tuo äsken mainittu, että meillä on myös omassa tuonnissa korostuu ne kalliimmat tavarat ja niissä on ollut nyt vaikeuksia, ei vain puilolla, mutta koko alalla ylipäätään, niin se näkyy tietysti siinä. Mehän mittaamme myynti, myynnin osuutta kokonaismyynnistä, mm. joka tarkoittaa siis sitä, että jos kalliimpaa tavara ei mene kaupaksi, tai kuten tuossa aiemmin me kerrottiin, että me ollaan jonkun verran kesällä tehty myös alennusmyyntäjä, me ollaan pienennetty meidän varastoa ja ollaan vähennetty, tuota, niin myyty sitä, sitä kesätavaraa vähän pois, niin siellä korostuu aika paljon meidän oman tuonnin tavarat. Eli se myyntihinnan alenema ja, ja halvempien tuotteiden myynti niin näkyy myös tässä. Itse asiassa meillä kuitenkin ö, ö, omassa tuonnissa olevan tuotteiden kappalemäärä on kasvussa. Mm. Ja tässä on tällainen hetki, hetki tälle lyhyt, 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 lyhytaikainen tilanne, ja näkisin, että meillä tulee tuo oma tuonti myös kasvamaan. Taloustilanne yleisesti ei ole mitenkään hyvä. Kuluttajat pyrkivät säästämään sillä inflaation korkealla tasolla. Ostovoima on heikko. Miten nykyympäristö sopii teille? Oikein hyvin. Ei ole yllätys. Me ollaan vanha, vanha 40-vuotias virma ja meillä on hyvä, hyvä historiallinen kehitys. Puilo ei ole ainoa tässä markkinassa halpakauppiaana, joka pärjää tässä, tässä tilanteessa. Ja ei tämä meitä, meitä ole yllättänyt. Kun oli nähtä näköpiirissä, että talousuudanne heikkenee ja ostovoimaan tulee, tulee painetta, niin me ollaan varsin luottavaisia oltu tässä ja tuota, mennään tässä kohti ehkä koko toimiala kattoa nyt niin Mutta tämä ei ole vaan niin kuin, sanoisinko puuilmiö tai suomi ilmiö, vaan tämä on ihan maailmanlaajuinen ilmiö. Mm, kyllä. Se pelkästään se, että on halpa kauppa, niin sehän ei tarkoita, että menestyy tässä ympäristössä, vaan täytyy olla myös hyvä valikoima. Teillähän ei ole kanta-asiakasohjelmaa, mutta vaikuttaa siltä, että te tunnette asiakkaanne todella hyvin. Miten pidätte jatkossakin huolta siitä, että Kaupassa on sitä, mitä halutaan ostaa. Joo, kyllä se on, se on juuri näin. Eli halpa, halpakauppiketjut on monenlaisia. Me erotutaan selkeästi tällaista perinteistä halpakaupasta, missä on kovin ehkä kapea ö, valikoima ja, ja, ja ollaan tällaisia enemmän sekatavarakauppoja tai yleistavarataloja. Meillä korostuu tällainen itse tekeminen ja, ja tuota, tuota, erikoisempi tavara. Me ollaan tässä mielessä erikoinen konsepti meillä on myös se tärkeää, että meillä ei ole myynnissä kovin kalliita merkkitavaroita, joka antaa meille defensiivisyyttä devensi, devensi, tällaisessa ajassa. Mm. Ihan keskeinen kysymys on se, että me yhtiössä tunnemme meidän kohdeasiakkaita heidän tarpeen. Me tunnemme sen markkinan, me, me toimimme tällä hetkellä vain Suomessa ja me tunnetaan se Suomen markkina ja se meidän keskeinen iso asiakas, ostovoimainen asiakas, kunta, mitä he odottavat meiltä ja mitä muuta me voimme tarjota heille, mitä ehkä meidän kilpailijat tekee. Kyllä se tuolta löytyy, eli, eli tuota, ymmärrys siitä markkinakysynnästä ja siitä meidän kohdeasiakkaiden elämästä ja heidän tarpeista. Jos pohditaan vielä kilpailutilannetta, te vaatte uusia myymälöitä, Suomeen on tulossa uusia toimijoita, miten kuvailisit kilpailuympäristöä? Jos katsotaan tässä menneiden vuosien, ei tässä isoja muutoksia ole tapahtunut, onhan kilpailijoita tullut ja kilpailijat avanneet myymälöitä tähänkin saakka, hmm. ja, ja, on, ja nyt sitten uusi kilpailija on tullut markkinoille, niin me, me ollaan nähty, nähty tässä markkinassa sinällään isompaa muutosta, että meidän omanlainen konsepti kyllä on toiminut, ja me nähdään, että toimii myös tulevaisuudessa. Vantaan porttipuistossa on avattu uusi myymälä tänä vuonna ja myös ää, Vihdin Nummelassa. Miten näissä on myynti käynnistynyt? Oikein hyvin, eli... Me, avattu, me, ollaan tänä vuonna avattu kolme myymällä porttipuisto ja tosiaan Nummela ja Vihdin nummelaista ja Keravalle. Niin Keraavalle. kaikki, kaikissa me ollaan tehty niin yksittäisiä, niin yksittäisenä avaustapahtumana, ollaan tehty myyntiennätys ja myynti on jatkanut hyvää kulkua siitä eteenkin päin. Mutta ehkä voisin nyt nostaa kuitenkin Vihdin, mm. Vihdin tuota, Nummelan öö, sellaiseksi, että ollaan ehkä, ehkä odotukset on ylittynyt. Se on hyvä kuulla. Teillä tosiaan kassavirta on todella vahva, ennätyssuuri kassatilanne, muutenkin asiakasmäärät kasvavat, myymälavaukset vaikuttavat onnistuvan, teillä on selkeä standardoitu prosessi siihen. Ei kannattaisi lyödä vähän enemmän kaasua vielä avata lisää. Tätä kysytään meiltä monesti ja no okei, tänä vuonna nyt meillä tulee viisi jos kaikki menee, Eli se on, se on meidän historiassa niin kuin suurin ne avausten määrä. Onko se paljon ja onko se riittävästi, niin se on toinen kysymys. Me ehkä voisimme avata, me pystyisimme resurssoimaan, meillä on resursseja avata, emme me nähdä, että jos me avattaisiin ehkä kuusi tai seitsemänkin kauppaa, niin ehkä isompia pullonkauluja sinne ei tulisi, mutta onhan siellä tietysti asioita, että, jotka voi vaikuttaa meidän kannattavuuskehitykseen. Me saamme kyllä vaikka kymmenen tai enemmänkin kauppapaikkoja, jos me maksaisimme etenkin tässä ajassa pyydettyä korkeampaa vuokraa. Mm tämä on yksi asia, että ehkäpä ostaisimme ulkoa resursseja näitä avauksia varten ja, ja näin päin pois. Mutta meillä on todella tärkeää se, että me pidetään meidän kannattavuusta kiinni ja pystytään samaan aikaan kovan kasvun kanssa niin huolehtimaan kannattavuudesta ja kassavirrasta ja kustannuksista ja myöskin maksamaan omistajillemme kuuluva osinko. Mennään sen mukaan, mitä strategiassa on luvattu ja tarkoitettu tehtävän. Viimeiseksi vielä ohjeistuksen täsmennyksestä annoitte numeeriset arvot, minne liikevaihto tulee suurin piirtein asettumaan vastaavasti myös tuloksen osalta. Miltä loppuvuosi näyttää? No, Kuten tämä meidän uusi ennuste nyt kertoo, niin loppuvuosi näyttää sinällään varsin hyvältä. Meillä oli viime vuoden kuu kolmonen, kuu nelonen oli varsin hyviä. Viime vuoden syksyä kuvasti ihmisten varautuminen energiakriisiin. Moni varmasti me muistamme, kuinka viranomaistahot ja mediassa oli paljon. Ja myös yhtiöitä lähestyttiin siitä, että varautukaa ehkä sähkökatvoksiin. Ja kyllä asiakkaiden ostokäyttäytymisessä osto se näkyy. Me myytiin ennätysmäärä lämmittimiä ja kaasua ja polttopuuta. Ja näiden hinnat oli tietysti paljon paljon korkeammat kuin tavallisesti, joka tietysti me saatiin extra myyntiä ku kolmoselle 4 Siitä huolimatta meillä on ollut kovia vastalukuja ennenkin. Meillä on paljon asioita, jotka tukevat meidän myynnin kasvua loppuvuoteen nähden. Siellä on uutta avausta tulossa, tunnettuuden kasvua, JNE. Eli tuota, me ollaan varsin luottavaisia, ja siitä kertoo tämä, tämä meidän, meidän tuota nyt annettu tarkempi ennustus. Vielä ohjeistuksen sen verran tarkemmin, että ohjeistuksen keskikohdan mukaan kasvua tulisi vertaukaudesta yli 10 prosenttia, mutta epidemarkkinaali jäisi kuitenkin pitkäaikavälin tavoitetason alapuolelle ja teillähän se tavoitetaso on 17-19 prosenttia. Avatko niitä syitä, miksi se yhtiö voisi yltää vielä nyt tuolle tavoitetasolle? Niin me annettiin haarukkaa ja me, me, ja me ennustamme tuolle välille. En, en, lähde tässä spekuloimaan siinä, että missä se kohtaa, mutta sanotaanko, että osumatarkuus on varsin hyvä. Hmm. että siellä välillä ollaan sekä, sekä tuota, niin, niin osalta että myöskin myynnin osalta, ja siihen meillä on kaikki syy, syy uskoa, että näin tulee tapahtumaan niin meillä oli tuohon liike, oikeastaan liikevoittoon liittyen, niin me olemme lähes, lähes 17 jo olema tällä hetkellä. Ja tuota mm. 16,6 oli nyt toi, toi viimeisin ja tuota, meillä on ihan hyvä syy olettaa, että no, tolle, tolle välille sitten myöskin, tai noihin tavoitteisiin tullaan pääsemään. Mutta joo, tuota, siellä välillä ollaan molemmissa, molemmissa mittareissa, ollaan tuolla välillä sitten tilikauden lopussa. Tällä mennään. Ei muuta tsemppi loppuu. Kiitoksia.